Tervetuloa tähän Kometan Ristin asukastilaisuuteen. Me aloitetaan tuossa 10 minuutin kuluttua. Tällä hetkellä voitte jo käyttää tuota oikeassa reunassa olevaa chat- eli keskustelupalstaa ja halutessani laittaa sinne jo vaikka kysymyksiä ja vaikkapa terveisiä meille järjestäjille, että kuuluuko ääni hyvin, näkyykö diat. Ja tässä samalla kun odotellaan, niin voitaisiin vielä vähän testata meidän järjestäjien mikrofoneja. Eli sanoisiko vaikka Jussi sieltä jotakin? Morjes, kuuluuko? Kuuluuko? Mulle kuuluu. Hyvä. Kuuluu, kiitos. Se on hyvä merkki. Siellä Anna on siellä Kuitinmäen koululla. Sä voisit Anna ehkä laittaa vähän sinne meidän Teams-keskusteluketjun kanssa sitten kommenttia, että kuuluuko ja näkyykö hyvin. Sitten Tuuli voisi sanoa sanasen, niin testataan sitä. Kuuluuko? Kuuluu. Ja sitten Sirpa. Hei, hei vaan kaikille. Kuuluuko? Ainakin minulle kuuluu, joo. Ja sitten meillä on Anja. Täällä ollaan linjoilla. Moikka, moi. Hyvä. Ja vielä Salla. Täällä ollaan. Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Näyttäisi toimivan. Nyt meillä on 13 osallistujaa jo paikalla ja tosiaan kello 17 aloitetaan. Ja sillä aikaa kun odotellaan vielä, niin voidaan katsoa tässä pari muuta asiaa. Eli tämä Teamsin live-event lähetys on sellainen, joka on mahdollisimman helppo osallistujille ja se on otettu Espoossa käyttöön just siitä syystä. Eli tämä ei vaadi rekisteröitymistä mihinkään, eikä käyttäjätunnuksia, eikä mitään erityisempää sovellusta, vaan on sellainen matalan kynnyksen osallistumismahdollisuus. Mutta tässä tämä toimii sillä tavalla, että seuraajilla eli osallistujilla ei ole mikrofoni käytössä, vaan te osallistujat voitte osallistua keskusteluun tuon oikeassa laidassa olevan chat-palstan kautta. Ja jos siinä oikeassa laidassa ei teillä näy tällaista harmaata chat-palstaa, niin sitten teillä näkyy kuitenkin tuommoinen puhekuplat siellä aika lailla sen näkymän oikeassa yläreunassa. Ja siitä klikkaamalla saa sitten tämän kysymysosion eli chatin auki. Ja tässä chatissa on kaksi tämmöistä palstaa. Toinen on tämä omat kysymykset, jossa voi kirjoittaa oman kysymyksensä tai kommenttinsa. Ja tähän voi laittaa oman nimensä tai edustamansa tahon nimen, jos haluaa. Ja jos haluaa esiintyä nimettömänä, niin sit voi jättää sen vaan tyhjäksi. Ja tähän kirjoitetaan sit se kysymys tähän esitä kysymyskohtaan. Ja sitten lähetetään tuolla pienellä lennokin kuvalla, joka on tuolla oikeassa alakulmassa. Niin, sitten mun piti sanoa vielä siitä, että sitten tuolla oli tuommoinen esittelyssä palsta. Tuossa live-tapahtuman kysymysosion alla suoraan lukee esittelyssä. Eli siellä on sitten kaikki ne kysymykset, joita te osallistujat olette esittäneet, tai kommentit, joita olette esittäneet. Siinä ainoastaan sellainen suodin on välissä, että meillä vuorovaikutussuunnittelija moderoi tuota kysymyspalstaa sillä tavalla, että pysytään asiallisessa kielenkäytössä, mutta kaikki muu kuin mahdolliset epäasiallisuudet niin tulevat kyllä tuonne näkyville tuolla
esittelyssä palstalla, eli siitä voitte seurata, mitä muut on kysyneet tai kommentoineet. Ja tässä voitte vähän tutkailla tätä illan ohjelmaa ennen kuin käynnistetään lähetys. Viitisen minuuttia vielä odotellaan. Nyt on 21 osallistujaa tullut paikalle. Meillä on täällä joukko puhujia, järjestäjiä paikalla. Tästä näette jo vähän, että keitä meitä on täällä tänään. Ja hetken kuluttua sitten esittäydytään koko porukka, kun saadaan tilaisuus alkamaan. Nyt kerkee vielä hakea Kupposen kahvia tai teetä. Tässä on vielä 4 minuuttia aikaa lähetyksen alkuun. Sitten noista toiminnallisuuksista voisin kertoa vielä sen verran, että tässä näkyy tuo poistu-linkki, jonka kautta voitte lähteä kesken tämän lähetyksen. Ja sitten toisaalta, jos vaikkapa yhteyksien vuoksi välillä putoatte tästä lähetyksestä, niin pääsette aina takaisin sillä samalla kutsun linkillä, jolla alun perinkin tulitte. Eli ihan samalla tavalla sitten vaan liitytään uudestaan mukaan. Ja niille, jotka on nyt tullut tässä viimeisten minuuttien aikana, niin voin kertoa vielä, että tosiaan tässä Teams Live-eventissä niin teidän osallistuminen tähän keskusteluun tapahtuu tuon chatin kautta, eli tämän kysymysosion kautta, johon kyllä voi yhtä lailla laittaa kommentteja. Jos tuommoinen harmaa palkki ei näy siinä omassa näytössäsi, niin se aukeaa tuosta puhekupla-ikonista, joka näkyy, joka on rengastettu tuossa punaisella. Se näkyy siis myös silloin, kun tuo kysymysosio on suljettuna. Eli sieltä sen saa esille. Ja toisaalta sitten tuossa on tuossa oikeassa reunassa tuommoinen ruksi, mistä saatte tuon kysymysosion myös halutessanne pois näkyvistä, jolloin sitten noille dioille tulee vähän isompi tila siinä näytöllä. Ja tuossa kysymysosiossa on kaksi erillistä palstaa. Toisella
eli omat kysymykset, niin voitte lähettää omia kysymyksiä tai kommentteja ja näette myös, että mitä olette itse lähettäneet. Itse asiassa niitä kysymyksiä ja kommentteja voi lähettää kyllä myös tuolta esittelyssä sivulta yhtä lailla. Ja siellä näette sitten kaikki ne kysymykset ja kommentit, mitkä on nostettu tänne live-lähetykseen. Ja periaate on se, että ihan kaikki kommentit ja kysymykset julkaistaan, sikäli kun kieli, jota käytetään, on julkaisukelpoista. Mitä luotan, että varmasti on, kun emmehän ole sentään somessa tänään. Ja nyt kello tuli 5, niin me voidaan aloittaa tämä meidän ohjelma. Noin. Eli tervetuloa kaikki. Mä oon Heli-Maija Nevala Espoon kaupunkisuunnittelukeskuksesta. Ja mä toimin viestinnän ja vuorovaikutuksen parissa. En ole tässä hankkeessa ollut mukana, mutta olen ollut järjestämässä tätä etälähetystä tai etäasukastilaisuutta. Nyt niin kuin tiedätte, niin koronan vuoksi me ollaan sellaisen haasteen edessä, että me ei oikein voida järjestää perinteisiä asukastilaisuuksia ja meidän täytyy kokeilla uusia toimintatapoja ja työkaluja. Ja tämä Teams Live Event on nyt sellainen työkalu, joka meillä Espoossa on laajemminkin otettu käyttöön. Ja tämä on ihan ensimmäinen kerta, kun me tehdään tällainen asukastilaisuus tällä työkalulla. Kaikenlaisia kommelluksia on jo tullut matkan varrella ja todennäköisesti tulee tänäkin iltana vielä, joten toivottavasti olette kärsivällisiä. Tämä menee meillä vielä vähän harjoittelusta, mutta toivottavasti myöskin tämä palvelee teitä asukkaita mahdollisimman hyvin ja saadaan puolin ja toisin hyvää kokemusta tällaisista uusista toimintatavoista. Tosiaan, jos käy niin, että putoat välillä tästä lähetyksestä, niin voit aina käyttää uudelleen sitä samaa linkkiä. Tai jos haluat poistua kesken, niin voit käyttää tuota poistu-painiketta. Ja halutessasi tulla myöskin taas takaisin. Tämä lähetys tulee osallistujille noin puolen minuutin viiveellä. Eli jos tapahtuu jotakin yllättävää siihen, että ollaanko me vielä täällä, niin se saattaa johtua tuosta viiveestä, jolle ei voi mitään. Ja sitten välillä saattaa myös tulla sellainen näkymä teille, että live-tilaisuus jatkuu hetken kuluttua. Se ei tarkoita, että tämä lähetys olisi keskeytynyt, vaan se tarkoittaa vain sitä, että minä en ole kerinyt laittaa seuraavaa diaesitystä tai videota vielä siihen lähetykseen. Eli tämmöisiä tilanteita saattaa ihan hyvin tulla vastaan nyt, kun tässä ollaan vielä harjoittelumoodissa aika lailla. Mutta nyt mä esittelen muut henkilöt, jotka on täällä meillä tänään mukana. Ja ensimmäiseksi meille esittäytyy Jussi Partanen, joka on arkkitehti. Jussi, sä voisit laittaa mikrofonin päälle. Hyvä. Ja nyt Jussi on lähetyksessä. Olen kaupunkisuunnittelukeskuksen arkkitehti Jussi Partanen ja olen toiminut tämän kaavan valmistelijana tähän alkukevääseen asti. Ja tässä tapahtuu meidän asemakaavapuolella tämmöinen kapulan vaihto, eli siirryn itse yleiskaavaosastolle ja tätä valmistelua tulee jatkamaan sitten arkkitehti Tuuli Hietamäki. Ja myös tämän kapulanvaihdonkin vuoksi on nyt hyvä hetki pitää tämä asukastilaisuus ja tiedottaa tästä melko pitkään jatkuneesta kaavahankkeesta, jotta ei kenellekään tule semmoista epämääräisyyden tunnetta, että mitäköhän siellä kaupungilla tapahtuu. Tervetuloa puolestani. Hyvä, kiitos. Sitten on aluearkkitehti Sirpa Sivonen. Tervetuloa minunkin puolestani tähän tilaisuuteen. Mä oon tämän Kometaristin kaavassa niin kuin aika monessa muussakin semmoisena taustatukena ollut itse asiassa koko ajan ja jatkan edelleen. Tervetuloa kaikille. Ja sitten meillä on liikenneasioista Salla Mäkelä paikalla. Hei vaan kaikille munkin puolesta.
Mä olen siis Salla Mäkelä, mä olen liikenneinsinööri Espoon kaupunkisuunnittelukeskuksessa ja olen tässä asemakaavan valmistelijana liikenteen osalta. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi maisemasuunnittelija Anja Karhula. Hei vaan kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Anja Karhula, maisema-arkkitehti ja vastaan tässä kaavassa nyt esimerkiksi maisemaa ja luontoa ja kaupunkikuvaan liittyvistä asioista. Ja mä oon ollut tässä nyt viime keväästä lähtien, että sitä ennen oli Katariina Peltola, maisema-arkkitehti. Tervetuloa. Sitten seuraavaksi vuorovaikutussuunnittelija Mervi Romppanen. Hei vaan kaikille. Mä oon Romppasen Mervi ja viestinnästä ja vuorovaikutuksesta. Ja tervetuloa tilaisuuteen myös Olariseuran järjestämä kisakatsomo sieltä Kuitinmäen koululta. Hienoa, että olette mukana. Tänään minä moderoin keskustelupalstaa eli chattia. Ja joten tervetuloa keskustelemaan ja kommentoimaan sinne. Se on jo avoinna ja siellä on jo lähtenyt keskustelu käyntiin, että kiva ja kiitos siitä. Kiitos. Ja sitten seuraavaksi Tuuli Hietamäki, arkkitehti. Ole hyvä. Hei. On tosiaan Tuuli Hietamäki ja mä jatkan tässä nyt sitten Jussin jalanjäljissä. Niin. Kaavoituksessani kaavoittajana. Tervetuloa munkin puolesta. Ja Tuulin kanssa siellä on paikalla sitten kaupunkisuunnittelulautakunnan puheenjohtaja Jouni J. Särkijärvi. Terveisiä täältä OTA-radion paikallisyksiköstä. No niin. Eikä pelkästään radio, vaan paikallis-TV suorastaan. Ja sitten meillä on maanomistajien edustajina Markku Nikola ja Christopher Tenlenius Papinniityn paikoitus Oy:stä. Joo, tervehdys sinua minunkin puolesta. Tervetuloa kaikille. Hyvä. Nyt kun kaikki on esittäytyneet, niin sitten kuullaan maanomistajien esitys. Pieni hetki, mä laitan sen diaesityksen tuohon lähetykseen. Noin. Nyt on kansidia siellä ja aina kun haluatte, että diaa vaihdetaan, niin sitten vaan huikkaatte mulle. Ja varmaan nyt saa jo vaihtaakin sitten ensimmäisen dian, eikö vaan? Kyllä, kiitos. Joo, eli miksi tämä asemakaavamuutos on jätetty aikanaan vireille, niin johtuu siitä, että tämä Papinniityn paikoituksen kiinteistö ei enää vastaa tämän alueen tarpeita. Että se on tehty aikanaan niin kuin tämmöisen pienteollisuustilaksi. Se on hyvin karkeata tilaa. Ja tänä päivänä se ei ole enää taloudellisesti käyttökelpoista. Se on vaikea löytää vuokralaisia niin kuin ympärillä olevat asukkaat tietää ja vaihtuvuus on ollut aika runsasta. Jos sitä lähtisi sitten kysytään meitä, että no mitäs jos se kunnostettaisiin. No ihan perusparannuskustannukset, jotka on erilaisia sähköä, ilmastointia, vesiä, niin on arvioitu, että seuraavien 50 vuoden aikana siihen joutuu satsaamaan noin 3 miljoonaa euroa lisää. Ja tämän tyyppisessä kohteessa se investointi ei kuitenkaan nosta sen tilan arvoa tai käytettävyyttä, että se on sen rahan käytännössä menettämistä. Meillä on erilaisia vaihtoehtoja. Sitten yksi vaihtoehto on ollut, että ja on edelleenkin tietysti, että puretaan nykyinen rakennus ja
ja käytetään nykyisen kaavan mukaista rakennusoikeutta, että rakennetaan uusi kiinteistö siihen tilalle, esimerkiksi toimistokäyttöön. Meillä on olemassa olevaa rakennusoikeutta noin 20 000 kemmiä. Sitten se, mihin me ollaan haettu tätä asemakaavamuutosta, niin on, että siihen toteutetaan uusi asuinrakennuskokonaisuus. Se on lähellä palveluja, se on kävelymatkan päässä isosta omenasta. Siellä on lähellä on metrot, siinä on bussipysäkit ja siihen on tulossa tämmöinen raitiorata-asema siihen rakennuksen eteen on suunniteltu. Eikä tämä vaadi kaupungilta isoja lisäinvestointeja liikennejärjestelyiden tai muiden suhteen. Että siinä mielessä myös kaupungin kannalta hyvä hanke. Täällä keskustelupalstalla toivotaan, että tulisi vähän kovemmalla äänellä. Okay. Ilmeisesti vähän tuonne heikommin. Laitetaan vähän kovemmin, lähemmäksi mikrofonia, mä nostan vähän ääntäni. Ja Tuuli, te voisitte siellä sulkea vielä kameran itse asiassa, jos se vähän auttaa tuohon lähetyksen laatu. Kiitos. Ja tietysti tämä on niin kuin kiinteistön omistajalle taloudellinenkin asia, että maksimaalinen rakennusoikeus hyödynnettäisiin, että siitä päästään niin kuin terveeseen lopputulokseen. Ja että siihen on rakennuttajalla kyky ja halu rakentaa laadukasta ja hyvää asuinkiinteistöä. Tämä hanke myydään sitten rakennusyhtiölle ja on jo tehty esisopimuksia. Tai sanotaan niin, että hyväksytty esisopimukset jo yli 90% osakkaiden kanssa rakennusliikkeen ja osakkaiden välillä. Voisi sitten mennä seuraavaan slaidiin. Kiitos. Mitä tästä on hyötyä tälle alueelle, niin meidän mielestä tämä ei ole mikään kovin kaunis kohde. Parkkitaso on tarkoitus muuttaa viherpihaksi osittain, että siitä tulee niin kuin sinne naapuritaloyhtiöihinkin päin hyvä näkymä verrattuna nykyiseen parkkitasoon. Alatasolla syntyy uusia liiketiloja ja palveluja näiden tietysti alueella olevien hyvien palveluiden lisäksi. Ollaan luvattu näille naapuritaloyhtiöille kaavan vaatimat 85 autopaikkaa muuttaa rasitepaikoiksi ja rakennuttaa ne meidän niin kuin osakkaiden kustannuksella, jonka kustannus on arvioitu lähes 8,5 miljoonaksi euroksi. Sen lisäksi siellä on 21 tämmöistä rasitepaikkaa, jotka on naapuritaloyhtiöllä mahdollisuus rakennuttaa, ja me annetaan siihen ilman muuta rasitesopimuksen mukainen lupa. Myöskin autopaikat siirtyy katetuiksi. Ne muuttuu standardiltaan nykymääräysten mukaisiksi, jota ne ei tietysti enää tänään ole, kun ne on rakennettu 79-80. Ja tietysti tärkeä asia, että kun on erilaisia hybridi- ja sähköautoja, niin mahdollisuus saada sitten latauspisteitä sinne asukkaille. Normaalisti käy niin, että tämmöinen uusi hanke nostaa sen alueen hintoja, joka vaikuttaa myös heijastuu sitten naapurikiinteistöjen asuntojen arvon nousuun. Tämä on tietysti oletus ja tästä on varmasti erilaisia mielipiteitä, mutta keskimäärin näin käy. Eli lyhykäisyydessään, tuossa oli ne syyt, miksi
kaavahanke on vireillä ja meidän mielestä se on hanke, joka on positiivinen lähes kaikissa suhteissa. Aina ei tietysti, kun puhutaan puhutaan kaupungin rakentamisesta, niin ainahan jonkun näkymän eteen voi tulla rakennus, että sitä ei varmasti voi koskaan täysin välttyä. Mutta ratkaisuja on pyritty tekemään sen mukaan, että se vaikutus olisi mahdollisimman pieni. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Tuonne keskustelupalstalle on tullut jo kommentteja tähän liittyen. Mutta me otetaan vielä toi Jussin esitys tähän väliin ja sitten käydään näitä esityksiä koskevia kommentteja läpi. Ja tuossa chat-palstassa ei ole ideana nyt meillä, että me vastataan siinä kaikkiin kommentteihin, vaan enemmänkin niin, että nostetaan sieltä keskusteluun aiheita, jotka toistuu tai joihin ei ole vielä otettu kantaa. Mutta kaikki ne kommentit ja kysymykset, mitä tuossa chat-palstalla on, niin otetaan talteen ja niitä sitten ne huomioidaan sitten tämän kaavan seuraavissa vaiheissa, seuraavan vaiheen valmistelussa. Mutta nyt aloitetaan sitten Jussi Partasen esitys. Ihan pieni hetki. Terve, kuuluuko kaikille? Eli voi seuraavaan dian siirtyä suoraan. Eli tässä lyhykäisyydessään on asemakaavan muutoksen tämmöinen ingressiteksti, seliteteksti, joka on ollut nähtävillä. Mennään vaan seuraavaan diaan. Ja nyt on metatekstiä siitä, että mitä mun esitys pitää sisällään. Eli ilmoittakaa, jos puhun liian nopeasti, aihetta on paljon. Pyrin pitämään tämän mahdollisimman selkeänä, mutta asia tosiaan riittää. Eli ensin käyn läpi kaavamuutoksen yleisperusteluja kaupunkisuunnittelukeskuksen valmistelun näkökulmasta. Eli miksi juuri tähän asumista kaavoitetaan. Sitten käydään läpi tämä vuoden 2018 suunnitelma, joka on virallisesti viimeisin nähtävillä ollut kaava-aineisto. Ja tosiaan tämä on pitkään kestänyt prosessi ja tämänkin vuoksi on hyvä niin kuin tässä kapulavaihdon yhteydessä palata siihen, että mikä meillä on ollut viimeisin suunnittelutilanne. Ja olen siitä osaltani vastannut valmistelijana, niin siitä myös sitten kerron. Ja käydään läpi näitä mielipiteitä, mitä tästä osallistumis- ja arviointisuunnitelmasta ja sen luonnoksista on saatu. Ja kolmeen yleisimpään annetaan lyhykäisiä vastauksia tässä, mutta tosiaan ollaan saatu hyvin paljon palautetta, niin sitäkin tässä sivutaan teemana. Mennään vaan eteenpäin. Eli miksi tutkitaan lisärakentamista asumiselle juuri tähän? Seuraava. Eli kaupunkisuunnittelun viranomaistyön rooli on se, että me asiantuntijoina, kaupunkiympäristön asiantuntijoina valmistelemme kaavamuutoksia ja siihen liittyvät suunnitelmat poliittista päätöksentekoa varten. Ja meillä on tosiaan keskustelu ääressä myös kaupunkisuunnittelun lautakunnan puheenjohtaja. Poliitikot, demokraattisesti valitut, sitten tulevat tekemään ne lopulliset päätökset siitä, että menevätkö nämä meidän valmistelemamme suunnitelmat eteenpäin. Ja nyt me olemme saaneet asemakaavan muutoshakemuksen maanomistajalta ja olemme päätyneet siihen, että me valmistelemme tätä asemakaavan muutosta ja tutkimme suunnittelun kautta sitä, että voiko tähän kohti sijoittaa asuinrakentamista ja kuinka paljon. On toisin sanoen päätetty, että me emme suoraan tyrmää tätä muutosehdotusta. Ja asemakaavan muutos on ohjaavien kaavatasojen, yleiskaava- ja maakuntakaavan mukainen peruslähtökohdaltaan. Eli tontille voi ylipäänsä tutkia asumista. Mutta se ydinkysymys, joka mielipiteissäkin on tullut esille, eli rakentamisen soveltuva määrä ja kaupunkikuva, niin se hahmottuu vasta arkkitehtisuunnittelun kautta ja siihen vaikuttaa tämä vuorovaikutusjärjestely. Eli kaikki teidän mielipiteenne tullaan ottamaan huomioon myös tässä rakentamisen soveltuvaa määrää arvioitaessa.
Ja kaavan muutos lisää asuntotonttivarantoa hyvän saavutettavuuden alueella. Alueiden käyttötavoitteiden ja muun muassa tällaisten MAL-sopimusten mukaisesti, jotka Espoon kaupunkia velvoittavat. Ja hanke on myös esittänyt omat perustelunsa, joita äskenkin kuulimme, sille, että nykyisen rakennuksen tilalle pitäisi suunnitella uutta. Ja hanke on esittänyt määrällisiä tavoitteita, mutta näitä tavoitteita tulee tutkia sitten suunnittelun kautta. Eli summa summarum, suunnittelematta ei voida tyrmätä suoraan tähän asuinrakentamista, ja meilläkin kyse on siitä, että mikä on soveltuva kaavaratkaisu. Seuraava slide. Ja käydään läpi tätä osallistumis- ja arviointisuunnitelmaa vuodelta 2018. Tavoitteena on muuttaa korttelin pääkäyttötarkoitus asumiseksi. Kuvassa näette tämän suunnitelman, joka oli liitteenä osallistumis- ja arviointisuunnitelmassa. Ja tarkoituksena on täydennys rakentaa, mutta säilyttää samalla tämä nykyisen mukainen autopaikkatarjonta. Ja kansipiha on ilmoitettu tuolloin osallistumis- ja arviointisuunnitelmasta. Sitä yhdistetään luontevasti muuhun kortteliin, parannetaan pihatiloja ja niiden saavutettavuutta. Ja lisäksi tähän on alusta alkaen ollut tavoitteena myös esittää liiketilaa, kivijalkaliiketilaa tänne Olarin kadun varrelle. Ja siitä tavoitteesta ei olla luopumassa. Kaavamuutoksen hakijan tavoitteena on hyödyntää nykyistä rakennusrunkoa mahdollisuuksien mukaan. Tämä on ollut silloin osallistumis- ja arviointisuunnitelmavaiheessa, mutta tässä parin vuoden suunnittelun aikana on sitten tähän ilmentynyt lisätietoa. Jatketaan. Ja kuvaus, eli kuvassa näkyviä noin 9-kerroksisia rakennusmassoja on ollut osallistumis- ja arviointisuunnitelman liitteenä, josta olette mielipiteitä jättäneet. Ja asuinrakentamista sijoittuu noin 10 000 kerrosneliöä, minkä lisäksi apu- ja liiketiloja ensimmäisiin kerroksiin noin 2 000 kerrosneliöä. Nyt näistä kerrosneliömääristä semmoinen huomio minulla on antaa, että tuossa tosiaan kaavamuutoksen hakijan esityksessä mainittiin 20 000 kerrosneliöä, niin tietyn aikakauden tulkinnassa myös tämmöiset pysäköintiratkaisut ja muut on mahdollisesti luettu kerrosalaan, eli nämä ei kaikki välttämättä anna sellaista täyttä kuvaa siitä, ja toki tämmöiset asuinrakennukset on rungoiltaan ja muuta täysin erilaisia kuin tällainen hybridi liiketila, pysäköintikiinteistö, eli niiden kerrosalatkin tulkitaan sitten eri tavalla. Ja hakijan tavoitteen mukaisesti ehdotusvaiheessa tutkitaan edelleenkin vielä mahdollisuutta hyödyntää olemassa olevaa rakennusta. Ja on tuolloin OASissa ilmoitettu, että tällainen ratkaisu alustavasti nostaisi pihakanttakerroksen korkeammalle. Jatketaan. Tulee kuvia suunnitelmasta, eli julkisivuote Olarin kadun suuntaan. Taustalla häämöttävät nämä nykyiset mäenpäälliset asuinrakennukset. Ja tosiaan tässä osallistumis- ja arviointisuunnitelman vaiheessa meillä on ollut 4 tällaista rakennusmassaa, 2 lamellirunkosta ja 2 pistetalomassaa. Tästä on sitten, no mä kohta kuvaankin edelleen, että tätä suunnittelua on jatkettu, mutta tämä on se nytten kurantein suunnitelma. Mennään eteenpäin. Ja tässä on sitten Meteorinkadun alueen julkisivu, jossa näkyy myös näitä rakennuksen korkeusmaailman suhdetta tähän mäenpäälliseen. Anteeksi, siis Komeetankadun. Ja seuraava. Ja nytten parhaillaan me teemme tätä OASissa kuvattua jatkosuunnittelua. Eli asemakaavan muutoksesta laaditaan viitesuunnitelma, jota tarkennetaan vaiheittain. Asemakaava-ehdotusvaiheessa laaditaan tarpeenmukainen kunnallistekninen suunnitelma ja asemakaavakartta laaditaan kaava-ehdotusvaiheessa perustuen sitten viitesuunnittelun kautta tutkittuun ratkaisuun, joka arkkitehtuuriltaan soveltuu tähän paikkaan näkemyksemme mukaan. Ja vaikutusten arviointi, eli asemakaava perustuu vaikutusten arviointiin ja koko tämän prosessin ajan tehdään vaikutusten arviointia ja vaikutusten arviointiin kuuluu esimerkiksi tämmöinen pohdinta, eli että mitkä on vaikutukset naapureiden elinoloihin, varjostusvaikutukset,
vaikutukset kaupunkikuvaan, soveltuuko se siihen, toisaalta myös taloudelliset vaikutukset ja muut. Nämä tullaan esittämään tässä kaavaehdotuksen yhteydessä erityisesti kaavaselostuksessa. Eli nyt kun osallistumis- ja arviointisuunnitelma-aineisto on ollut suppeaa, koska se on vasta tämmöinen niin kuin alkuvaiheen suunnitelmaluonnos, niin kaavaehdotusvaiheessa tulee sitten olemaan hyvin paljon kattavampaa aineistoa, eli kaavaselostus, kaavakartta, kattavammat suunnitelmat tästä kohteesta. Eli aineisto tulee tarkentumaan. Seuraava. Salla voisi kertoa tässä välissä liikenneasioista. Joo, eli tässä olikin mainittu näitä liikenteellisiä, liikenteellisen sijaintien, eli tämä saavutettavuus tällä alueella perustelee juuri tämän maankäytön tiivistämisen. Eli tämä meidän suunnittelukohde sijaitsee tuossa Länsiväylän pohjoispuolella Olarinkadun ja Kometankadun liittymän tuntumassa, ja sieltä on alle kilometri matkaa tuonne Matinkylän metroasemalle ja bussiterminaaliin. Sen lisäksi tässä Olarinkadulla kulkee lukuisia busseja nykytilanteessa. Tämä liityntälinjasto tulee muuttumaan siinä vaiheessa, kun Länsimetron toinen vaihe Kivenlahteen valmistuu muutaman vuoden kuluttua, ja tämä liityntälinjaston suunnittelu on just parhaillaan lähdössä käyntiin. Tässä vaiheessa ei pysty sanomaan, että kuinka monta linjaa tuohon Olarinkadulle jää, mutta tiedossa on, että se edelleen säilyy sellaisena joukkoliikenteen vilkkaasti käyttämänä katuna. Muun muassa tämmöinen uusi runkolinja Matinkylästä Suurpelon kautta Leppävaaraan on suunnitteilla. Sen lisäksi, että Olarinkadulla kulkee busseja, niin on myös mahdollisuus, että tulevaisuudessa siellä kulkee raitiotie. Eli yleiskaavassa ja tuossa Helsingin seudun MAL-suunnitelmassa, mikä on viime vuonna hyväksytty, eli maankäyttöä, asumista ja liikennettä koskevassa Helsingin seudun yhteisessä suunnitelmassa, on esitetty Olarinkatua pitkin kulkemaan tämmöinen raitiotieyhteys Matinkylästä Suurpellon ja Keran kautta Leppävaaraan. Tästä raitiotiestä ei ole toistaiseksi minkäänlaista varmaa toteutuspäätöstä eikä sen tarkempaa suunnitelmaa, mutta me ollaan pyritty huomioimaan se tässä tämän kaavahankkeen suunnittelussa sillä tavoin, että alustavasti tuohon juuri korttelin kohdalle Olarinkadulle on hahmoteltu ratikkapysäkkiä, mikä sitten huomioidaan noissa tilavarauksissa ja tietenkin sitten siinä, että ratikkapysäkin kohdalla olisi luonteva paikka tiiville maankäytölle eli asumiselle ja liiketiloille. Sen lisäksi, että tältä alueelta on hyvät joukkoliikenteen yhteydet, niin toki on myös hyvät jalankulun, pyöräilyn ja ajoneuvoliikenteen yhteydet eri suuntiin. Sitten voidaan siirtyä seuraavaan kuvaan, missä kerron hieman tästä liikenteellisestä ratkaisusta. Eli tämä kuva on edelleen tämä OAS-vaiheen suunnitelmakuva, mutta voi todeta, että tässä niin kuin suunnittelun lähtökohtana on nämä kaavamuutoksen sisällä liikenneratkaisu noudattaa nykytilannetta. Eli ajoyhteys tuonne kortteliin ja sen pysäköintilaitokseen on Kometankadulta jotakuinkin siitä kohtaa, missä nykytilanteessakin on ajoyhteys. Ja tosiaan tässä mainittiinkin näitä autopaikkoja, eli tänne pihakannen alle sijoittuvaan pysäköintilaitokseen sijoitetaan paitsi tämän kohteen omat autopaikat, myös näitä naapuritaloyhtiöiden rasitepaikkoja. Rasitepaikkoja on meidän tiedon mukaan tällä hetkellä 85 autopaikkaa. Meillä kaavan valmistelijoilla ei ole mitään syytä esittää tähän autopaikkojen määrään muutosta, mutta se on mahdollista. Eli nykyisin me, kun tehdään asemakaavan muutoksia, niin meillä on tietyt laskentaohjeet, minkä mukaan me määritellään autopaikkojen vähimmäismäärä. Mutta autopaikkoja saa toteuttaa tätä vähimmäismäärää enemmän, mutta se on näiden osapuolten välinen asia. Eli se on sopimusasia ja autopaikkojen määrästä ja kustannuksista ei tässä asemakaavassa oteta kantaa sen enempää kuin se vähimmäismäärä. Jatkosuunnittelussa me kiinnitetään huomiota myös siihen, että minkälaiset kulkuyhteydet sinne pysäköintilaitokseen tai pysäköintihalliin saadaan näiltä naapuritaloyhtiöiltä, jotka tätä autohallia käyttää. No, jalankulkijoiden ja pyöräilijän osalta voi todeta sen, että rakennusten pääsisäänkäynnit tulee sijoittamaan tuohon Olarinkadulle. Siihen yhteyteen sijoitetaan myös pyöräpysäköintiä
Tuolla pohjoisosassa tuo Olarinkadun ylittävä kevyen liikenteen silta, Meteorin silta, säilytetään ja nyt kaavaehdotuksen yhteydessä tarkastellaan myös, että minkälaisia parannustoimenpiteitä olisi tehtävissä tuolle rakennuksen pohjoispuolella sijaitsevalle aukiomaiselle alueelle, miten sen käytettävyyttä ja viihtyisyyttä saataisiin paremmaksi. Sitten tässä korttelin eteläosassa, missä on nykytilanteessa huoltoasema, niin siitä varataan lisää katualuetta etenkin jalankulkua varten, mikä parantaa liikenneturvallisuutta tällä alueella. Mutta sitten myös varaudutaan siihen, että voidaan tehdä mahdollisesti tulevaisuudessa myös ajoneuvoliikenteeseen muutoksia, eli kaistajärjestelyjen muutoksia. Niitä mä voin tarkentaa vähän tuossa seuraavassa sivussa. Eli liikenteen toimivuus oli sellainen asia, mikä huoletti paljon noissa osallistumis- ja arviointisuunnitelman palautteissa. En tästä nyt voisi todeta sen, että nykytilanteessa tuo Kometankadun liikennemäärä on noin 3000-4000 ajoneuvoa vuorokaudessa. Meillä ei ole tarkkaa määrää sen takia tiedossa, että siinä tosiaan kadun alkuosassa on se huoltoasema, millä on useampi liittymä ja meidän teknisistä syistä meidän liikennelaskimet eivät ulotu siihen saakka. Eli me joudutaan vähän arvioimaan sitä liikennemäärää. Mutta ylipäänsä tästä määrästä voi todeta sen, että suuri osa tästä liikennemäärästä on Prisman asiointiliikennettä, joka painottuu iltaan. Eli meidän laskentojen mukaan iltahuipputunnin aikaan, eli tuolla kello 4-5 aikaan arki-iltaisin, liikennemäärä on yli kaksinkertainen verrattuna siihen, mitä se on aamulla kello 8-9. No, tähän Kometankadun liikennemääriin vaikuttaa sekä tämä Kometanristin asemakaavahanke, mutta sitten nämä muut alueella vireillä olevat asemakaavahankkeet. Eli Kometanrinne on tuossa eteläpuolella Prisman ja Kuitinmäntien välisellä alueella. Ja sitten Kometta koskee Kometan koulua. Ja yhdessä nämä kaikki kolme kaavahanketta voi arvioida, että ne lisää ajoneuvoliikennettä Kometankadulla noin 20-30%. Tämä on hyvin karkea arvio. Tämä perustuu meidän laskennallisiin lukuihin siitä, että kuinka paljon tänne osoitetaan lisää asumista. Mutta tästä voi todeta sen, että Kometan ristin, eli tämän kaavahankkeen, josta nyt keskustellaan, niin sen osuus tästä ajoneuvoliikenteen lisäyksestä on kaikista pienin, koska me tietenkin huomioidaan siinä nämä poistuvat toiminnot. Eli se nykyinen huoltoasema ja muita liikennettä tuottavia toimintoja poistuu tämän kaavan muutoksen myötä, jolloin sitten tämä uuden asumisen tuottama liikenne on suhteessa pienempi ja se muutos ei ole sillä tavalla niin iso osa tästä kokonaismuutoksesta. Mutta totta kai liikenneratkaisut tulee tarkastella kokonaisuutena ja alustavasti ollaan selvitetty, että nämä nykyiset liikenneratkaisut, eli Kometankadun ja Olarinkadun välinen kiertoliittymä tulisi riittävään, eli liikenne toimii riittävän hyvin näillä nykyisillä liikenneratkaisuilla, mutta on myös mahdollista, että se Kometankadun ja Olarinkadun välinen liittymä muutetaan liikennevaloliittymäksi ja osoitetaan siihen uusi kääntymiskaista vasemmalle, mikä sitten parantaa sitä sujuvuutta, kun poistutaan pois Kometankadulta. Eli tähän varaudutaan tässä kaavahankkeen yhteydessä. Mutta sitten lopullisesti se ratkaisu, mikä sitten alueelle toteutetaan, niin se ratkaistaan katusuunnitelmavaiheessa. Eli kaavassa me ei nyt määrätä tätä, että millainen liikenneratkaisu siinä on, mutta mahdollistetaan erilaisia liittymäratkaisuja. Tässä näkyy kuvassa alustavia toimivuustarkasteluja siitä tilanteesta, jossa tämä mahdollinen raitiotie olisi toteutunut. Siinä tilanteessa se liikennevalo ohjaus on siinä välttämätön, koska tämän raitiotien suunnitteluperiaatteisiin kuuluu, että raitiotie pääsee liittymästä kulkemaan esteettömästi sinne pysäkille, eli ei pysähdy ensiksi liittymässä ja sen jälkeen pysäkillä. Ja siitä johtuen tähän sitten, jos tämä raitiotie joskus toteutuu, niin viimeistään siinä vaiheessa ne liikennevalot tulisi toteuttaa, mutta silloinkin ne hetkittäiset jononpituudet, eli ruuhkautuminen on siinä hyvin hetkittäistä ja ne siinä tietenkin hidastaa sitä liikennettä, mutta ne ovat tosiaan sillä tavalla yksittäisiä tilanteita, että jonot purkautuu siitä
liikennevalojen myötä nopeasti ja keskimäärin tuo jono noissa liittymissä on 1-2 auton mittainen. Tässä lyhyesti liikenteestä ja Jussi varmaankin jatkaa sitten vielä kaavapalautteesta muuten. Kiitoksia. Mä otan pienen hengästystauon Sallan puolesta ja omasta puolestakin. Mennään mielipiteisiin. Nyt siis tässä kuvassa näette, eli ollaan saatu paljon mielipiteitä. Ja kun on saatu näinkin paljon mielipiteitä, niin meillä Tuuli on sitten valmistelijana koostanut jo tämmöistä taulukkoa näistä saaduista mielipiteistä, josta me pystymme myös arvioimaan, että kuinka paljon mikäkin asia on näissä mielipiteissä ilmentynyt. Mennään seuraavaan diaan. Eli me huomioimme tässä suunnittelussa ja päätöksenteossa tämä saatu runsas palaute. Ja ollaan saatu 51 mielipidettä, adressi. Ollaan käyty tapaamisia viereisten taloyhtiöiden, sitten tämän Papinniityn vaikutuksen osakkaiden ja muiden osallisten kanssa. Ja myös tämä asukastilaisuus, sen anti tullaan huomioimaan tässä meidän kaavaprosessissa. Ja tosiaan näistä esitettiinkin jo kysymys täällä ennen tätä tilaisuutta, niin asemakaavaehdotuksen oheisaineistona laaditaan mielipiteiden yhteenveto ja vastineet. Ja päättäjät tulevat huomioimaan tämän palautteen ja hyväksyessään myös allekirjoittavat nämä vastineet, joita kaavaehdotuksen nähtävillä olon yhteydessä laitetaan. Ja tällä lailla meidän viranomaisvalmistelussa pidetään myös huoli siitä, että kaikki nämä mielipiteet päätyvät niille tahoille, jotka tekevät sen poliittisen päätöksen tästä kaavan etenemisestä. Ja vastaavalla tavalla sitten, kun tämä kaavaehdotus tulee nähtäville, niin sen nähtävillä olon aikana voidaan jättää muistutuksia tästä kaavahankkeesta, joilla käydään sama prosessi läpi. Ja nyt, koska palautetta on saatu näin paljon ja myös chatti on täynnä, niin on 3 yleisintä mielipidettä otettu tähän ja mennään niihin. Näistä käydään sitten keskustelua kohta. Eli toistuvin mielipide ylivoimaisesti on se, että esitetty uudisrakentaminen on liian massiivista ja etenkin korkeaa. Ja toinen toistuva mielipide on se, että uudisrakentaminen aiheuttaa haittaa naapureille, näkymät, varjostus, sosiaaliset vaikutukset ynnä muuta. Ja kolmas mielipide on liikenteestä, eli uudisrakentaminen lisää liikennettä ja sen haittavaikutuksia. Jos mennään seuraavaan diaan, niin vastaan nytten puolestani. Eli nämä ei ole näitä virallisia vastineita, mutta ne on tähän asti kaavaa laatineen valmistelijan kommentteja, eli minun näkökulmani näihin asioihin. Ja jatkoprosessissa sitten edelleen saman pöydän ääressä Tuuli, Sirpa ja muut tulevat näitä asioita punnitsemaan. Eli siihen vastauksena, että tämä on liian massiivista ja korkeaa, niin vastaukseni on se, että tämä on oikeastaan tämä massiivisuus ja korkeus ollut kaikkein puhuttavimpia ja haastavimpia kysymyksiä tässä hankkeessa. Eli ensinnäkin sijainti näistä pohjista, mitä me ollaan kerrottu ja taustoista lähtien, että tähän tulee mahdollisesti tämä raitiotie ja sitten tämä on jo nytten parhaalla joukkoliikennesaavutettavuuden alueella, niin tämä soveltuu tehokkaalle asuinrakentamiselle, joka tukeutuu eritoten siis länsimetroon. Ja sijainnin puolesta tämä on hyvä paikka rakentaa tehokkaasti. Mutta sitten tämä kaupunkikuvan vaikutus ja että mikä on sopivaa siihen tähän kohti Olaria, niin se on se niin kuin kriittisin haaste, joka me tunnistamme sen haasteen täällä kaupunkisuunnittelukeskuksessa. Toisaalta sitten on vielä niinkin, että tämän, kun me laadimme kaavaa, niin yksi asia, mitä tässä pitää puntaroida, se ei ole suinkaan niin kuin se vaikuttavin asia, on tämän kaavan toteutuksen edellytykset. Eli kun me valmistelemme kaavaehdotuksen päättäjille, niin kyllä siinä on meidän hyvä huomioida myös se, että siinä on myös taloudellisia edellytyksiä sille kaavalle toteutua, ettei tehdä niin sanotusti turhaa työtä. Se on vain yksi pieni asia muiden lomassa ja erityisesti me arkkitehdit olemme kaupunkikuvan asiantuntijoita. Ja nyt tämän osallistumis- ja arviointisuunnitelman jälkeen, mitä kuvia tässä esitämme, on myös tutkittu meidän kaupunkisuunnittelijoiden aloitteesta matalampia väliversioita tästä suunnitelmasta. Ja sitten tähän
toiseen yleiseen huomioon, että se tulee aiheuttamaan haittaa naapureille näkymien varjostuksen ja sosiaalisten vaikutusten ja muun puolesta, niin kommentoisin näin, että tällä, mikäli se kaavoitettu rakennusmassa on suurempi kuin nykyinen, niin sillä tulee varmasti olemaan lisääntyviä vaikutuksia naapureiden näkymiin ja varjo-olosuhteisiin. Ja näitä punnitaan suunnittelussa, simuloidaan esimerkiksi varjoanalyysityökalujen avulla. Ja sitten tässä kokonaisharkinnassa, missä on kaupunkikuva, hanketaloudelliset edellytykset ja joukkoliikenne painotteinen sijainti, tässä kokonaisharkinnassa myös tullaan puntaroimaan näitä vaikutuksia naapurustoon. Eli ne tullaan huomioimaan tässä kaavaprosessissa ja me kirjoitamme kaavaselostuksen vaikutusten arviointiin sitten tässä kaavavalmistelun näkökulmasta vastineet näihin kysymyksiin, mitä on noussut näistä naapureille aiheutuvista vaikutuksista. Ja teemme tarvittavat selvitykset, kuten kaavaprosessissa yleensä teemme. Ja Salla voisi vielä kommentoida tähän liikenneasiaan. Siinähän tulikin jo hyvin sinun esityksessä. Joo, eli lyhyt yhteenveto tosiaan tuosta aikaisemmasta, että palautetta saatiin tästä liikenteen lisääntymisestä ja sen haittavaikutuksista. Ja tosiaan tiivistyvä maankäyttö lisää liikennettä alueella, mutta toisaalta meillä on toiveena se, että nämä kehittyvät joukkoliikenneyhteydet siirtäisivät sitä ajoneuvoliikennettä vähentäisivät ja siirtäisi näihin kestäviin kulkutapoihin, eli joukkoliikenteeseen, jalankulkuun ja pyöräilyyn. Liikenteen sujuvuutta ja ratkaisuja arvioidaan aina kokonaisuutena, että tällaisen yksittäisen kaavahankkeen osalta ei välttämättä ole sillä tavalla relevanttia tehdä mitään laajempia suunnitelmia, vaan ne on sitten tavallaan sellaisia kokonaisuuksia, kuten tuo vaikka aiemmin mainittu raitiotieyhteys, mutta totta kai pyrimme huomioimaan tässäkin kaavahankkeessa tämän liikenteen sujuvuuden, turvallisuuden ja kokonaisuuden. Hyvä, kiitoksia Salla ja Jussi teidän esityksistä ja mä ottaisin tuolta chatista nyt sitten vielä jonkun kysymyksen. Tuolla maanomistajien puheenvuoron aikana tuli kommentteja, joissa vähän kyseenalaistetaan tätä tarvetta muuttaa nykytilannetta, eli millä perusteella tämä on vanhentunut ja ei ole vuokralaisia, kun katsotaan, että siellä kaikki tilat olisivat jo lähes täynnä ja sitten, että onko tämä niin kuin parkkitarpeen muuttuminen niin kuin todellista. Vastaisitteko siihen sieltä maanomistajien puolelta? Tilat on tosiaan siellä vuokrattu tällä hetkellä, mutta ne on vuokrattu erittäin alhaiseen hintaan. Käytännössä vuokrataan vastike määrällä, eli ne ei tuota mitään. Eli siinä on yritetty vain täyttää tyhjiä tiloja, koska se ei tee talolle hyvä, että ne seisoo vain tyhjillään. Mutta mistään niin kuin järkevästä sijoituksesta ei ole kyse. Ja ne ei tosiaan tuota mitään, mitä voisi investoida itse taloon. Ja mitä menee tuohon niin kuin talon kunto ja miten se soveltuu, niin se on tosiaan pien teollisuutta, eli siellä on ikkunoita vain yhdellä puolella. Niin siinä voi jokainen miettiä omaa työympäristöönsä ja kuinka tärkeää se luonnonvalo on tänä päivänä meille. Niin siitä ei pysty hyödyntämään minkäänlaiseen toimistokäyttöön tai muuta, jolloin ne on erittäin hankalia käyttää, että se on varastokäytössä ja tämmöisessä tällä hetkellä ne tilat. Että sellainen teollisuus, pienteollisuus, mitä Espoossa oli aikaisemmin Olarissa, niin sitä ei enää ole. Et talohan on alun perin ollut monta kymmentä vuotta painotalona. Siellä oli isot painokoneet pyörimässä, mutta se liiketoiminta on siirtynyt tänä päivänä muualle. Et tietysti se pysäköintipuoli talosta, niin sehän tietysti on edelleen ajankohtaista. Ja sehän tuottaa sen haasteen meille rakentaa nämä parkkipaikat tähän nykyiselle tontille niin, että siinä saisi järkevää toimintaa tulevaisuudessakin. Kiitos. Joo, nämä on haastavia juttuja just siinä, että näitä, mitä Jussi esitteli tuossa alussa, että on tiettyjä niin kuin,
vaatimuksia, joita Espooseen kohdistuu ja esimerkiksi tästä asuntorakentamisesta ja sille yritetään löytää sit niin kun sellaisia paikkoja, jotka olisi niin kun liikenteellisesti järkeviä ja kestävän liikkumisen ja toisaalta palveluiden kannalta hyviä paikkoja. Siinä on niin kun tämä kestävän tulevaisuuden näkökulma ja sitten on tietysti asukkaiden niin kun lähiympäristön muutokset, se sosiaalinen näkökulma ja sitten vielä nämä taloudelliset asiat. Ja kaupunkisuunnittelussahan nyt sit yritetään sovittaa yhteen näitä erilaisia näkökulmia, tarpeita ja intressejä, ja se ei todella ole helppo tehtävä. Sitten mä kysyisin vielä Jussilta. Jussi, sä voisit laittaa nyt vaikka videon päälle, että meillä ei ole ihan tyhjää tuossa näkymässä, niin mä kysyisin Jussilta vielä tällaisen kysymyksen, mikä tuli tuossa teidän esityksen lopulla, että minkä vuoksi näitä matalampia suunnitelmia ei nyt näytetty? Joo, terve. Eli ollaan tosiaan tehty erilaisia kaupunkisuunnittelukeskuksen sisäisiäkin matalampia versioita, joissa on tutkittu tätä kerrosalaa, erilaisia vaihtoehtoratkaisuja. Niitä on kymmeniä tehty. Lisäksi on vielä niin kuin tämän maanomistajan ja hankkeen puolelta saatu arviolta noin 20 erilaista väliversiota tästä suunnitelmasta. Ja nytten yksi syy, minkä takia emme esittäneet tässä tämänhetkisen suunnittelutilanteen viimeisimpiä kuvia, on se, että rakennusliike näki tilanteen hyvin haastavana ja ei toivonut, että tässä esittäisimme heidän kanssaan viimeisellä kierroksella käytyjä suunnitelmakuvia läpi. Niitä on toki tässä käsitelty muun muassa sitten viereisten taloyhtiöiden ja hankkeen osakkaiden kanssa matkan varrella, mutta joudumme myös tästäkin syystä ikään kuin palaamaan tähän osallistumis- ja arviointisuunnitelmavaiheeseen. Toisaalta se on myös sitten hyvä, koska tämä on meidän kaavaprosessiin se virallinen suunnitelmakuva, joka tällä hetkellä tässä virallisessa maankäyttö- ja rakennuslain mukaisessa prosessissa on edelleen se kurantti. Suunnittelu voi tästä vielä elää mihin tahansa muuhun suuntaan. Kaikkein matalimpia suunnitelmia ja sitten esimerkiksi täällä mainittuja sellaisia suunnitelmia, missä hyödynnettäisiin sitä pohjoispuolista aukiota, jotta saataisiin lisää tätä rakennusvolyymiä levitettyä laajemmalle alueelle ja sitten madallutettua. Näitä suunnitelmia on tehty kaupunkisuunnittelukeskuksessa ja niitä on tässä matkan varrella arvioitu ja edelleen arvioidaan. Eli mitään ei ole ikään kuin poissuljettu, mutta monista asioista ollaan sitten yhdessä hankkeen kanssa, joka tässä toimii maanomistajan kanssa, ollaan sitten vielä niin kuin ei olla näistä löydetty semmoista ratkaisua, jolla voitaisiin edetä tässä kaavaprosessissa. Kiitoksia. Sitten vielä ehkä toinen kysymys Jussille ihan lyhyesti, että tässä kyseenalaistetaan nyt näitä varjoanalyysejä. Eli että varjoanalyysi on harhaan johtava silloin, kun tornitaloja on vierekkäin. Aurinko vaan vilahtaa sieltä välistä. Joo, no sinänsä varjoanalyysi työkaluna, sitä ei voi sanoa harhaanjohtavaksi, eli kyse on kuvan tulkitsemisesta. Varjoanalyysi paikkatietoon perustuen esittää sen varjostuksen riittävällä tarkkuudella asemakaavoitusta varten. Mutta sitten se, että mikä se näkymävaikutus on, mikä on varjovaikutus, niin tämä on niin kuin semanttisesti haastavaa pohdintaa. Eli sinänsä varjoanalyysihän sisältää useamman tämmöisen vuorokauden ajan, vaikka puolen tunnin tai tunnin välein tai sitten kolmen tunnin välein, mitä on käytetty yleisesti. Ja vielä se varjoanalyysi laaditaan siten, että on kuvia kesältä ja syksyltä ja talvelta, ettei pelkästään oteta ikään kuin sellaisia optimiolosuhteita siihen. Ja tämmöisen kuvakollaasin, vaikka 9 eri varjotilanteesta muodostettu kollaasi, mikä meillä on melko standardi Espoossa, niin sen perusteella voi sitten päätellä, miten aurinko käyttäytyy siellä tontilla. Siitä voi myös päätellä niistä kuvasarjoista, että jollain tietyllä kellonaikavälillä on käytännössä kokonaisvarjostus. Ja sitten tämmöinen, kun on useampi tornitalo vierekkäin, niin katsojille jää myös katsojien vastuulle tulkita sitä, että mikä se niin kuin varjostusvaikutus käytännössä on. Eli vaatii
tulkintaa, mutta myös toisaalta meidän päättäjät, poliitikot on nähneet kymmeniä varjoanalyysejä nytten päätöksentekohistoriassa ja osaavat tulkita niitä sitten varmastikin päätöksenteossa. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt annetaankin seuraavaksi puheenvuoro poliitikkoja edustavalle Jouni J. Särkijärvelle, joka on tuolla Otaniemessä meidän toimistolla. Tuuli, laitatko videon päälle? Ja mikrofoni onkin jo päällä. Ja noin, Jouni, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mä nyt sanoisin, että edustan täällä poliitikkoja. Minä edustan täällä kuntalaisia siitä syystä, että Suomessa on kuntalaisten itsehallinto, jota sitten käytännössä hoitaa kaupunginvaltuusto ja sen asettamat erilliset lautakunnat, kaupunginhallitus. Ja näissä kaavoitusasioissa tietysti kaupunkisuunnittelun lautakunta on se kaikkein keskeisin. Ja nyt ensinnäkin tällaisessa hankkeessa tulee esille se, että esimerkiksi kun te olette ostamassa uutta asuntoa, niin aina muistutetaan, että katsokaa mitä kaavassa on, koska se kaava on kaupungin lupaus siitä, että minkälainen se ympäristö on. Et jos siellä on sitten kaavoittamatonta aluetta, siihen voi tulla ihan mitä vaan, mutta kaava on enemmän pysyvää. Ja siitä syystä on sellainen eettinen kysymys, josta keskusteluun menee aina jonkin verran aikaa, että paljonko voidaan muuttaa tilannetta siten, että sen jokin nykyinen lähiseudun asukas tuntee huonompana ja huononnuksena. Tosin täytyy sanoa, että kun olin näissä puheissa myöskin 80-luvulla, niin silloin nämä eettiset kysymykset olivat painokkaampia kuin mitä ne tällä hetkellä ovat. Ja edelleen, niin kun Espoo on kasvanut, se on käytännössä tarkoittanut sitä, että meillä koko ajan siirtyy toimintoja, joilla on pienempi kyky maksaa neliövuokria pois Etelä-Espoosta jonnekin muualle, kuten esimerkiksi noi huoltoasemat ovat kadonneet suurimmaksi osaksi juuri näiltä tiiviisti rakennetulta alueelta. Ja siten tämä ei ole mitenkään epätavallista, että jokin rakennus puretaan ja sen tilalle rakennetaan yleisemminkin sitten asuntoja. Tässä systeemissä tosiaan on nämä kaksi kuntalaisten kuulemiskierrosta ja annamme sitten vastaukset niihin mielipiteisiin ja muistutuksiin, joita on tehty. Tosin tässä on nyt sellainen ongelma, että nykyään kun näitä tulee näin paljon, niin silloin näistä tehdään koosteita ja koosteisiin vastataan, jolloin on periaatteessa mahdollista, että sieltä jää luiskahtaa jokin sellainen asia, jonka ei ole huomattu vastata. Meidän lautakunta ei lue itse näitä kaikkia mielipiteitä tai ainoastaan sen koosteen. Mutta kuitenkin näin toimitaan avoimesti ja ottaen kantaa kaikkiin asioihin. Ja lautakunta myöskin haluaa selvittää kaikki ne relevantit kysymykset, mitä kulloinkin hankkeessa on. Et juuri esimerkiksi nämä varjostusasiat. Ja jatkuva kritiikki, jota itse esitän, on se, että aina kun meillä on tuolla illustraatiossa kuvia, niin aurinko on siinä kohdassa, missä se on juhannusaattona kello 15. Se on kaikkein helpointa piirtää. Sitten tulee 45 asteen kulma ja rakennusten heittovarjo on yhtä pitkä kuin se rakennuksen korkeus. Mutta se ei ole todellisuutta. Että esimerkiksi tässä asiassa on sellaiset kuvat. Onneksi aurinko yleensä on meillä nykyisin oikeassa paikassa. Että sille ei ole käynyt niin pahasti kuin mitä oli tuossa asuntomessujen esittely kuvissa, jossa siellä oli aurinkokin vaihtunut pohjoisnavan puolelle. Sitten me pyritään aina tietysti optimaaliseen ratkaisuun ja siinä ei ole tällaisia perusteita, että mahdollisesti joskus tulee raitiotie, joka heikentää joukkoliikenteen palvelutasoa samalla tavalla kuin metroolarilaisten kannalta teki. Ja sitten myöskin se, että kaupunki on sitoutunut rakentamaan tai kaavoittamaan asuinrakentamista lisää, niin se ei tarkoita sitä, että olisi olemassa jokin yksittäinen kohti, joka nimenomaisesti tähän vedoten pitäisi rakentaa. Eli että olemme vapaita tällaisista paineista. Ja tässähän on ollut
tämän projektin aikana aika paljon sellaisia ongelmallisia kysymyksiä, jotka koskevat juuri tämän autopaikkarasitteen järjestämistä, ja varmasti tulemme pyrkimään siihen, että syntyy sellainen kestävä ratkaisu, joka on juridisesti oikea ja välttää ristiriidat, mitä syntyy sitten asukkaiden kesken mahdollisesti muussa tapauksessa tulevaisuudessa. Sitten näissä aina tulee esille tämä, että kun rakennetaan uutta, niin tulee uutta liikennettä. Ja nyt kun olen myöskin liikennesuunnittelua sen verran opiskellut, että olen laskenut liikennemäärien kehitystä, niin jos kysyttäisiin, että kuinka monen minuutin välein tulee uusi auto sille kadulle, ja ottaisiin tämä vastaus, niin siitä näkisi sen, että kukaan ei tule huomaamaan, vaikka tuohon pantaisiin tuplasti rakennusoikeutta, sen liikenteen kasvu. Siinä rakennusoikeus on sellainen arkkitehdin väline, jolla määritellään se, että paljonko sinne luontoon tontille tulee legopalikoita. Ja nyt siellä on tietty määrä legopalikoita, ja jos nämä järjestetään toisella tavalla, niin silloin ei ole rakennusoikeus lisääntynyt, mutta jos tarvitaan lisää palikoita, niin sitten rakennusoikeus tai rakentamisen määrä lisääntyy, että siltä pohjalta aina tietysti pyritään toimimaan, että ei ole olemassa sellaisia nollarakennusoikeuden neliöitä muuta kuin maapinnan alapuolella ja sitten ullakolla, jotka on tämmöisiä erityistapauksia. Ja nyt sitten tietysti jäämme seuraamaan, että kun tällainen täällä on miehistön ja naisiston vaihtelua tässä suunnittelijapuolella, että kuinka nopeasti tämä asia etenee. Et sinänsähän sitten, kun virkamiehet ovat saaneet omat esityksensä valmiiksi, niin kaupunkisuunnittelulautakunta käytännössä yhdessä tai kahdessa kokouksessa käsittelee asiat. Et se ei jää sinne roikkumaan. Tuomasin juuri tänään lukiessani Helsingin hallinto-oikeuden päätöksiä, että tällä hetkellä näyttää olevan kaksi vuotta se aika, joka se menee siellä Espoon kaupungin päätöksiä tarkistettaessa. Että se ei tule olemaan ongelmana, että tämä jäisi roikkumaan jonnekin meidän päätöksentekokoneistoamme. Kiitoksia Jounille. Ja sitten meillä on vuorossa nyt sitten tämä kohta, jossa katsotaan sieltä chatista kysymyksiä, joihin ehkä ei ole vielä otettu kantaa. Ja otatko Jussi ensimmäisenä, onko sulla siellä valittuna kerättynä kysymyksiä, jotka odottaa vielä vastaustaan? En kerinyt tuossa ihan valitsemaan, mutta mä voisin tässä välissä vielä ottaa tuohon äskeiseen puheenvuoroon semmoisen lisähuomion, ja korjatkaa, jos olen nyt väärässä tässä, koska en ole ollut nytten kesän aikana tässä valmistelijana, mutta me olemme kaupunkisuunnittelukeskuksessa päätyneet siihen ja tehneet sen päätöksen, että kaikki tarvittavat rasiteautopaikat tullaan varmistamaan naapureille. Eli kaavassa esitetään kaavateknisesti se minimiautopaikkavaatimus, mutta sitten yksityisjuridiset sopimukset tulevat sitten naapureiden välillä niin kuin pitämään huolta ikään kuin minimin ylittävistä autopaikoista. Ja tähän voisi niin kuin ottaa ehkä, jos on tuore tieto, niin ei niin tullut lauottua läpi ja päähän, koska tämmöinen periaatelinjaus on jo niin kuin mielestäni tehty, niin sen, jos Salla voisi vastata vaikka siihen. Joo, eli tosiaan koitin tuossa nopeasti kuvata läpi, mutta asia on sen verran monimutkainen, että se vaatii ehkä pidempää pureskelua. Eli tilannehan on se, että siellä nykytilanteessa on tietty määrä niitä toteutuneita autopaikkoja ja sitten tietty määrä sopimuksia autopaikoista, jotka eivät ole koskaan toteutuneet. Ja meidän kannalta, kaavoituksen kannalta, me tarkastellaan kaavoituksessa sitä meidän autopaikkojen minimimäärää, eli vaaditaan kaavassa toteuttamaan vain tietty määrä autopaikkoja, mutta autopaikkoja saa sitten
sopimuksella tai niin kuin saat otettu tätä minimimäärää enemmän. Ja tämä on tosiaan näiden osapuolten välinen sopimusasia, ja me ei siihen kaavassa oteta kantaa. Mutta jotta tämä kaava olisi sillä tavalla toteuttamiskelpoinen, että se sitten ei tyssää sitten kaavoituksen valmistettua se toteutus siihen autopaikka-asiaan, niin totta kai me halutaan sillä tavalla huomioida se, että suunnittelussa varaudutaan riittäviin tilavarauksiin. Ja näistä autopaikoista on käyty pitkät keskustelut vuosien mittaan ja toivotaan, että asia ratkeaa, mutta tosiaan kaavoitus ei sinänsä ota kantaa siihen, että kuinka monta autopaikkaa ja kuka ne maksaa ja millä hintaa. Mut mä voisin vähän peruuttaa takaisin, kun tässä katsotaan näitä kysymyksiä tuolla keskustelupuolella, ja mä kiitän siitä, että täällä on nostettu esiin jalankulkuyhteydet. Eli tämähän on sinänsä vähän ehkä välillä harmillistakin, että me kiinnitään hirveästi huomiota tuohon ajoneuvoliikenteen määrään ja sujuvuuteen ja muuta. Se on totta kai tärkeää, koska se ajoneuvoliikenne aiheuttaa enemmän haittoja, mutta kyllä me nähdään sillä tavalla, että keskusta-alueella jalankulku on se ensisijainen kulkumuoto ja halutaan kaikin keinoin tukea sitä. Ja tuolla nostettiin esiin se, että esimerkiksi niin kuin kiertoliittymän muuttaminen liikennevaloliittymäksi tarkoittaa sitä, että jalankulkijoille ja pyöräilijöille tulisi siitä lisäviivettä. Ja tämä on aivan totta. Tässä on aina tasapainottelua sen liikenneturvallisuuden ja liikenteen sujuvuuden kannalta. Eli juuri se, että jalankulkija pääsee vihreillä valoilla tietenkin turvallisemmin kulkemaan kadun ylitse, jos liikennemäärät on tosiaan sellaiset, että ne sitä perustelee, mutta sitten se tarkoittaa sitä, että punaisella valolla joutuu siihen hidastamaan. Ja sen takiakin tässä en ole lähtenyt heti ensimmäiseksi esittämään sitä liikennevaloliittymän osoittamista, koska sillä on tietenkin aina vaikutuksia tähän kaikkien kulkumuotojen sujuvuuteen, mutta sitten siinä vaiheessa, kun ne liikennemäärät kasvaa merkittävästi, niin silloin voi olla perusteltua sit se liikennevaloliittymän toteuttaminen. Toinen asia, mikä nousi esiin, oli se pohjoispuolen aukioalue, joka pihakäytössäkin on ollut ja mikä liittyy siihen Meteorin siltaan. Tässä tosiaan ollaan käyty keskustelua siitä, että olisiko sillä alueella jotain tehtävissä, eli sehän on kaupungin yleistä katualuetta se alue. Se ei sinänsä ole tämän korttelin piha-aluetta, ja toistaiseksi ei nyt ole lainkaan esitettykään sillä tavalla, että korttelia laajennettaisiin sille alueelle, vaan se jäisi edelleenkin yleiseen käyttöön, ja siellä säilyisi ne jalankulun ja pyöräilyn yhteydet Olarinkadun yli, mitkä sitten palvelee muun muassa koululaisia, mutta tosiaan meillä ei tällä hetkellä ole siitä vielä tarkempia suunnitelmia, ja se sitten jää tavallaan jatkosuunnitteluun, että mitä sille alueelle tehdään, mutta kyllä me pyritään pitämään huoli siitä, että se jalankulku ja pyöräily olisi semmoinen houkutteleva kulkumuoto ja laadukkaat ratkaisut täällä alueen ympäristössä. Hyvä, kiitos Salla. Mitä sitten aluearkkitehti Sirpa Sivonen? Sä voisit varmaan kertoa nyt sitten tuosta Olarista ja miten tämä liittyy niinku laajemmin tuohon alueeseen, tämä kyseinen hanke. Ja ootko huomannut tuolla chatissa sellaisia kysymyksiä tai kommentteja, joihin voisit tässä vastata? Kiitos. Mä itse asiassa huomasin siellä semmoisen kysymyksen, että millaisia liikkeitä tähän kohteeseen olisi tulossa. Ja nyt jos ajattelee tätä kaavavaihetta, mitä me tehdään, niin me pohditaan kaavan aikana sitä liiketilojen määrää ja sijaintia ja varataan kaavassa sitten tilaa. Liiketiloilla me usein käytetään semmoista määräystä, jossa lukee, että siihen tilaan saa toteuttaa liiketoimisto- tai palvelutiloja. Ja sitten jatkossa, kun rakennusta suunnitellaan tarkemmin ja sille löytyy omistaja ja tiloja myydään tai niitä vuokrataan, niin sitten selviää, että kuka yrittäjä oikeasti siihen liiketilaan tulee. No sitten toinen kysymys koski sitä, että miksei tähän nyt olla tuomassa yleishyödyllisiä tiloja. Ja nythän tässä rakennuksessa on toiminut väliaikainen kouluvuosi. Kymmeniä peräti vähän hankalissa tiloissakin noin koulua ajatellen. Ja sitten siellä on edelleen liikuntasali ja nyt se liikuntatila koetaan todella tärkeäksi. No, näitä yleishyödyllisten tilojen toteuttajaa
esimerkiksi Espoon kaupunki ei ole enää jatkossa halua tähän rakennukseen tiloja. He keskittää tiloja muihin kohteisiin, ja jos me tänne nyt kaavoitetaan yleishyödyllistä tilaa ja se jää tyhjäksi, niin se ei ole kovinkaan järkevää toimintaa. Tälle liikuntasalille on pohdittu, että ehkä mahdollista voisi olla, että siihen tulisi joku yksityinen toimija, joka sitten voisi ylläpitää liikuntasalia ja tarjota tätä kautta liikuntapalveluja tai tarjota tilaa liikunnalle. Sitten kysymykseen siitä, että miten tämä liittyy Olarin kokonaisuutena tai itse asiassa Kuitinmäkeen vähän pienempänä alueena, niin me koetaan tämä todella tärkeäksi Kuitinmäen alueen kaakkoiskulmaksi. Että kyllä tämä on selkeästi osa Kuitinmäkeä. Tämä on kaavoitettu pysäköintiin. Tämä on pysäköintikortteli ja on ajateltu, että tähän keskitetään pysäköintiä myös muista kortteleista. Alun alkaenkaan tämä rakennus ei ole aivan sillä tavalla toteutunut kuin ehkä kaavoittaja silloin 70-luvulla ajatteli. Ja sitten myöhemmin tähän on tehty muutoksia ja on tehty kaavaankin muutoksia, että siinä on voitu sallia sitten muutakin käyttötarkoitusta kuin tätä pysäköintiä. Mutta kyllä tämä on tärkeä eteläkulma Olarissa ja itse tuota rakennuksen korkeutta olen jonkun verran pohtinut osana sitä eteläpuolen kaavaa, mikä tällä hetkellä on tekeillä, mutta myös osana sitä pohjoispuolen kokonaisuutta, mikä siitä sitten jatkuu ennen kuin alue muuttuu pientalovaltaisemmaksi. Et siinähän on kohtalaisen kookkaita asuinkerrostaloja heti pohjoispuolella ja näin ollen ollaan semmoisena kokonaisuutena mietitty tätä. Ehkä haluaisin tuohon rakennusten korkeuteen ja rakentamisen määrään, jos mahdollista, niin vielä saada omistajan kommentin tähän, koska meillä, niin kuin Jouni tuossa äsken puheenvuorossa totesi, niin ei meillä niin kuin tarkkoja kohteita ole sille, että meidän täytyy asumista joku tietty määrä tiettyihin kortteleihin sijoittaa. Meillä on se yleinen tavoite täydennysrakentamiselle. Tämä on keskustatoimintojen alueiden vierellä ja metroaseman lähellä ja olisi hyvä, että tässä asuttaisiin lähellä palveluita ja hyviä joukkoliikenneyhteyksiä, hyviä kävely- ja pyöräilyyhteyksiä ja lähellä Kuitinmäen kaikkia palveluita. Et siinähän on hyvät julkiset palvelut heti sitten vieressä jo olemassa ja säilymässäkin, mutta omistaja nyt ehkä, jos mahdollista, niin voisi vielä kertoa, että miksi ei pysytä nykyisissä korkeuksissa, koska se on se kuuma kysymys täällä näköjään. Kiitos. Hyvä. Annetaan maanomistajille nyt puheenvuoro tässä asiassa. Olkaa hyvä. Joo, korkeusasiasta, niin siitä on myös, niin kuin Jussi tuossa aikaisemmin kertoi, niin siitä on tehty erilaisia malleja ja näitä legoja on siirretty eri paikkoihin ja eri korkeuksiin. Että meidän kannalta se on tietysti lopputulema, kerroksia enemmän tai vähemmän, niin miten, riippuu siitä, että miten ne leikot on saatu sinne levitettyä niin, että ne se taloudellinen yhtälö siinä toimii. Eli leikot liittyvät nyt sit siihen, että mikä niin kun määrä rakentamista pitää olla, jotta se saadaan taloudellisesti kannattavaksi. Juuri. Joo. Siihen voisin vielä tarkentaa, että tässä on juuri nämä autopaikat se suuri haaste, eli meillä menee kymmeniä prosenttia tästä niin kuin suorasta tulosta vaan korvatakseen näitä rasitepaikkoja, mitä on pakko rakentaa, jotka taas sitten hankaloittavat sitä itse rakennuksen teknisiä ominaisuuksia, eli hankaloittaa sitä, mihin niitä rakennuksia voi sijoittaa tontilla, miten niitä pystytään rakentamaan. Ja sitten tietysti kun rakennetaan, niin täällä on muitakin kuluja kuin maankäyttömaksuja ja tämmöistä, jotka vie siitä viivasta, että todellisuudessahan tämä hanke ei ole mikään kultakaivos. Et tässä suhteutettuna siihen alueen neliöhintaan, niin ei päästä kyllä lähellekään sitä. Et edelleenkin tuotto, mitä tässä omistajalle jää, niin myydään kyllä varastotilaa, mitä se talo onkin. Hmm. Et ei täällä kukaan rikastu tällä. Et minunkin edustama säätiö on omistanut tilan ihan alkuperäisestä vuodet 79-80 asti. Ja nyt ei enää vain onnistu se sijoitus sellaisena kuin se on, sitä ei enää pysty saada tuottavaksi, jonka takia tähän on ryhdytty. Joo, ja vielä alle. Niin, täällä oli vielä sitten
kysytty tiukasti sitä, että minkä takia tämä rakennus on päästetty näin huonoon kuntoon. Siis sehän on ympäristö, joka sen aiheuttaa valtaosin niin kuin tiilien, esimerkiksi tiilirakenteiden haurastuminen. Sehän tulee ympäristösaasteista ja muista luonnon olosuhteista. Ja tietysti kaikki voidaan rakentaa niin kuin alusta loppuun uudestaan, mutta että niin kuin todettu, se ei ole taloudellisesti järkevää, että siihen ei kannata niin kuin sijoittaa. Ei sitä ole päästetty huonoon kuntoon. Sinänsä se on teknisesti täyttää kaikki ne lain vaatimukset, mutta että kun se on pienteollisuustilaa, niin siitä ei niin kuin saada ykkösluokan eikä edes kakkosluokan toimistotilaa rakennettua. Että näin se on. Ja sitten mitä tulee äsken noihin mainittuihin autopaikkarasitteisiin ja niihin paikkoihin, niin ollaan koko ajan oltu valmiita siihen, että nämä kaavassa määritellyt autopaikat, niin niille me meidän puolesta voidaan tehdä rasitesopimukset. Ja ollaan tehty useita esityksiä siitä naapuritaloyhtiölle, että sellaiset sopimukset tehdään, ja jossa taataan myös sitten nämä tulevaisuuden näkymät niiden autopaikkojen käyttöön. Mielestäni jos puhutaan pelkästään autopaikoista, niin tämähän on naapuritaloyhtiöiden autopaikkojen käyttäjille erittäin positiivinen hanke. Maisema-asiat on sitten toinen asia, että näitä palikoita laitetaan sitten niin asiakasystävällisesti tai naapuriystävällisesti, kun se on mahdollista. Ja mielellään otetaan ehdotuksia vastaan. No, täällä on tullut ehdotus chatissa, että parkkitilat maan alle, niin tarvitaan vähemmän kerroksia. Voitko heti kommentoida tätä? Siellähän on nykyiset suunnitelmat parkkipaikoista, taitaa olla jo kahdessa tai jopa todennäköisesti joudutaan mennä kolmeen kerrokseen. Eli siellä mennään jo alaspäin hyvinkin paljon. Mitä pidemmälle alas, syvemmälle alas mennään, sen enemmän joudutaan louhimaan. Se nostaa taas kustannuksia, joka tarkoittaa, että siihen maan päälle pitäisi tulla enemmän rakennusta, että saadaan niitä kustannuksia katettua. Ja sitten taas mitä enemmän syvemmälle mennään, niin se enemmän se tärinä aiheuttaa tietysti häiriöitä myös naapurirakennuksia, riskit siinä kasvaa. Ja sitten tulee jossain vaiheessa vedenpinta-alat ja tämmöiset rajoitteet vastaan. Että kyllä tässä on menty alaspäin niin paljon kuin mahdollista, mutta aletaan olla siinä, että se ei enää ole kustannustehokasta mennä niin alas. Joo, eli tuossa Christopher viittaa siihen, että OASin jälkeen on tehty suunnitelmia, missä tämän äskeisen ehdotuksen mukaisesti on mentykin maan alle ja mennään, jolla pystytään sitten pikkasen sitä kokonaismassan korkeutta myös suunnitelmissa, näissäkin suunnitelmissa, niin pudottamaan jo tuosta OASista. Ihan käyttökelpoinen jää sinänsä ja sitä on hyödynnetty. Hyvä, kiitoksia. Nyt mä pyytäisin meidän maisemasuunnittelija Anjaa vielä kertomaan, että onko sellaisia kysymyksiä tai kommentteja tuossa chatissa, jotka liittyvät sinun vastuualueeseen. Onhan näitä tullutkin. Kiitos vaan kaikesta hyvästä palautteesta. Se on meille tosi tärkeää ehkä tällainen virkistykseen ja tähän ympäristöön liittymiseen. Niin Salla vähän jo vastasikin tuohon pohjoispuolen aukion kysymykseen, mutta siitä oli vähän erilaisia mielipiteitäkin tuolla chatin puolella, niin se olisi ehkä sellainen, mitä voisitte nostaa vielä esiin, jos haluatte kertoa mielipiteenne, mutta tosiaan ollaan nyt alustavasti ajateltu niin, että koska se meteorin silta on koettu tärkeäksi ja sitten myöskin se vanha koulun piha ikään kuin, mikä nyt toimittaa yleisen leikkipaikan roolia varmasti pitkälti, niin on ajateltu, että se säilyisi julkisena ulkotilana myöskin. Sitten ehkä yleisesti tässä nyt paljonkin puhuttaa nämä kaupunkikuva-asiat, mitä sitten yhdessä kaikkien valmistelijoiden kanssa pohditaan, mutta nyt ainakin tuollainen nosto liittyen tuohon, mitä kysyttiin tällaisesta maisemoinnista ja siitä, että miten voidaan yksityisyys säilyttää, niin toki mahdollisuuksien mukaan pyritään siihen, että olisi katuvihreätä ja puustoa esimerkiksi niin paljon kuin mahtuu ja sitten, että yhteydet tuolla alueella myös sitten pysyisi mahdollisimman hyvinä, mutta kieltämättä tämä on tämmöinen kompakti, hankala pala, että jos rakennetaan, niin totta kai myös sitten kaikenlaiset näkymät sekä näkymät sinne
omalle tontille, että sitten näkymät ehkä omasta asunnosta, niin toki muuttuu, mutta että antakaa palautetta vaan näistä asioista, niin me sorvataan sitten suunnitelmia eteenpäin. Hyvä, kiitos Anja. Kesti vähän aikaa, että löysin mikrofonipainikkeen, mutta nyt taas äänessä. Sitten täällä on vielä pari kysymystä, jotka mä esittäisin nyt ehkä Jussille ensimmäiseksi. Ja sitten on näitä kysymyksiä siitä, että miten tämä tulee nyt etenemään tämän jälkeen. Ja siitä kuullaan sitten kohta, kun Tuuli Hietamäki kertoo seuraavista vaiheista. Mutta nyt vielä Jussilta kysyisin, että minkä takia tämä on nyt kestänyt näin kauan, tämä hanke, ennen kuin päästään eteenpäin? Joo, eli nyt kun laadimme asemakaavaa, niin kunnallahan on periaatteessa kaavoitusmonopoli, ja kaavan valmistelijana olisin voinut päättää, että tällainen asemakaavaehdotus viedään nyt tässä tilanteessa kaupunkisuunnittelulautakunnan käsiteltäväksi, ja asia olisi ollut sillä käsitelty. Eli tätä oltaisiin voitu tehdä nopeammin, ja otan tästä nyt syytä omillekin niskoilleni. Eli käytännössä tämä itse prosessi on sitten ollut äärimmäisen haastava monelta eri taholta. Eli monia kysymyksiä on noussut tässä niin kuin prosessin aikana. Yksi oli tämä rasitepysäköintikysymys, miten me tämä pystymme ratkaisemaan siten, että se tasapuolisesti voidaan kaikkia espoolaisia kaikkialla Espoossa samoilla ratkaisuperusteilla tällaisten perustamattomien haamurasitepaikkojen osalta palvella tulevaisuudessa. Tämä on laaja kysymys, joka vaikuttaa kaupungin tasolla. Tätä on ratkaistu tässä aikana. Sitten on eri osapuolia tällaisessa maanomistajakaavassa, eli kun ei ole kaupungin omistama maa, niin myös kaavavalmistelijana on syytä pitää mielessä se, että miten konkreettinen tämmöinen hanke on. Että nyt jos tämä tähän kaavoitetaan, niin onko kaikki kristallin kirkasta ja selvää sille, että se kaava lähtee siitä toteutumaan. Ja tässä kaavahankkeessa ihan niin kuin tämä saatu mielipiteiden määrä esimerkiksi mulle aiheutti sellaisen reaktion, että mä jouduin fundeeraamaan ja käyttämään aikaa siihen, että mikä tämä niin kuin kaupunkikuvallinen ratkaisu tulee olemaan. Ja tätä keskustelua on käyty sitten hankkeen maanomistajan kanssa, jolla on toki oma taloudellinen intressi, joka niin kuin vaikuttaa tähän äsken mainitsemaan hankkeen konkretiaan. Ja sitten tätä keskustelua on käyty rakennusliikkeen kanssa, eli hankkeeseen on tullut rakennusliike siitä osallistumis- ja arviointisuunnitelman vaiheen jälkeen. Ja rakennusliike tuo myös tämmöistä suunnittelutietoa mukanansa, eli osaa kertoa teknisistä yksityiskohdista. Esimerkiksi on ratkaistu sitä kysymystä, että voidaanko me säilyttää osallistumis- ja arviointisuunnitelman tavoitteiden mukaisesti tätä nykyistä rakennusta siellä, eli onko sille edellytyksiä. Tämmöisiä kysymyksiä on ratkaistu. Ja nyt kun meillä on kaupunkisuunnitteluvirastossa monia töitä, joita Sirpakin meillä koordinoi Matinkylän osalta, ja meidän kaavoitusjohto koordinoi monia eri kaavahankkeita käynnissä, niin ei olla toki niin kuin seisty toimettomina täällä, vaan mäkin olen tehnyt kaavatyötä sitten semmoisissa hankkeissa, joissa on selvästi nähtävissä, että tämä asia niin kuin on selvimmillä vesillä ja menee eteenpäin. Ja tällaisia on sitten kaavoitusjohdon päätökselläkin ja työohjelmassa priorisoitu sitten sen mukaisesti, mikä kunkin kaavahankkeen tilanne on. Eli kun on kädet täynnä töitä, niin pitää tehdä tavallaan niitä, jotka niin kuin sillä työnteolla ratkeaa. Ja näin niin kuin sanoisin, että tämä hanke ei niin kuin puhtaalla työnteolla niin kuin ole ehkä asettunut nyt tässä kaavoituksen aikana omasta näkökulmastani sellaiseen, että kaikki olisi niin selvää, että tämä ehdotus viedään nyt lautakunnan nähtäville. Toki mikäli kaavoittaisimme kaupungin maille ja omat suunnittelijat laittaisimme töihin ja meillä olisi kaikki selvää, että mikä se hanketalous on ja kannattaako tämä, niin se olisi niin kuin helpompi ratkaista. Mutta nyt tässä on neuvottelupöydän ääressä monia muita ja yksi tärkeä osallinen olette kaikki te, jotka olette mielipiteitä jättäneet, että kun me saadaan näin iso määrä mielipiteitä, niin ne myös huomioidaan tässä prosessissa ja sekin lisää tätä kestoa. Siirtäisin sitten, vai oliko sulla vielä jatkokysymys, Heli? Jos pystyt vielä ihan lyhyesti nyt vastaamaan sit siihen, että mitäs nyt sitten, jos tässä ei päästä sellaiseen ratkaisuun, että se olisi niin kun maanomistajan kannalta
taloudellisesti toteuttamiskelpoinen ja hyväksyttävissä asukkaiden kannalta, niin mitä sitten seuraavaksi voisi tapahtua? Onko joku sellainen skenaario olemassa? No, siirtäisin tämän itse asiassa aasinsiltana, kun Sirpalla on niin kuin pitkällinen kokemus kaupunkisuunnittelusta, ja sitten Tuulille, joka tulee kertomaan teidän jatkostepeistä, niin hankala kysymyksen eteenpäin. Että toki näinkin saattaa käydä, ja jossain vaiheessa meidän on vastattava tämmöiseen kaavanmuutoshakemukseen, jonka maanomistaja on jättänyt vireille. Hyvä, kiitos. Mä annan nyt Sirpalle tämän viimeisen puheenvuoron tässä kysymysosiossa, ja sen jälkeen Tuuli kertoo sitten tuon kaavoituksen etenemisestä. Sirpa, ole hyvä. Kiitos. Täällä on tämmöisiä huutomerkkikommentteja, että OASin jälkeiset suunnitelmat jakoon. Ja ilman muuta OASin jälkeiset suunnitelmat tulee jakoon, kun ne on sellaisia, että me neuvottelevat osapuolet olemme sitä mieltä, että ne on riittävän valmiita, että niitä kannattaa katsoa. Että nyt ne on ihan kesken edelleen. Ja tilannehan on sellainen, että asemakaavaehdotusta, joka on vastoin maanomistajan tahtoa, ei tietenkään kannata eteenpäin viedä. Maanomistajahan siitä valittaa ja se kaava kaatuu. Toisaalta me halutaan kuulla osallisia ja me halutaan pitää huoli hyvästä ja laadukkaasta kaupunkikuvasta, ottaen huomioon nämä nykyiset kaupunkisuunnittelun tavoitteet, millä tämmöisillä tiiviillä kaupunkialueilla toimitaan. Ja näitä nyt sovitetaan yhteen. Ja tässä on todettu jo muutaman kertaan ne rasiteautopaikat ja niiden sovittaminen alueelle, niin se vie aikaa. Ja toistaiseksi tilanne on sellainen, että neuvotellaan sitä mukaan, kun löydetään ratkaisuja. Jos käy niin, että ratkaisua ei löydetä, niin silloin tämä kaavamuutos jää kesken, hakemus pitää vetää pois ja tämä jää sitten odottamaan tulevaisuutta. Mutta yleensä näihin on löytynyt yhteinen ratkaisu, josta sitten, joka voidaan tuoda poliitikoille päätettäväksi. Ja sehän on sitten jännittävää myöskin, että mitä siellä sitten tapahtuu ja miten työ sen jälkeen jatkuu. Mutta nyt neuvotellaan ja etsitään ratkaisua. Tämä on haastava kohde ja aikaa menee. Hyvä, kiitos Sirpa. Ehkä otan yhden ihan nopean kysymyksen vielä tästä, mikä on chatissa viimeisimpien joukossa. Eli minkä takia itäpuolta ei ole nyt kommentoitu mitenkään, että sinne rivitaloalueelle tulee haittaa? Pystytkö ihan lyhyesti vastaamaan vielä tähän? Kyllä me se itäpuolikin otetaan huomioon ja meidän suuri haaste tietenkin on tämä mittakaavojen yhteensovittaminen, koska siellä on pientaloja ja nyt tässä tähän toiselle puolelle sovitellaan kerrostaloja. Tosin mä kyllä sanoisin, että se katutila siinä välissä on aika leveä, mutta tietysti siinä on kysymys siitä, että mihin sitä vertaa. Että se voi siellä niin kuin pientaloalueen asukkaan näkökulmasta näyttää siltä, että tullaan liian lähelle. No sitten kannattaa myöskin verrata sitä tilannetta nykyiseen ja verrata sitä tilannetta nykyiseen asemakaavaan, että sieltä alkaa sitten löytyä niitä eroja, että miten suurta eroa nyt tässä ollaan tekemässä siihen ympäristöön. Mutta toki otetaan pientaloalue huomioon ja mietitään, että minkälaisia vaikutuksia sinne tulee. Sitten siellä on kovasti pelottanut se, että sieltä kerrostaloista nyt katsotaan sinne pihoille, mutta kun me käytiin siellä toimistorakennuksessa, niin kyllä sieltä työtiloistakin on katsottu sinne pihoille, että sekään tilanne nyt ei aivan dramaattisesti muutu. Mutta pyritään ottaa mahdollisimman hyvin ympäristö huomioon tietenkin. Se on meidän tavoite aina. Hyvä, kiitoksia. Nyt on kuultu monia eri näkökulmia. Ollut tosi aktiivista osallistumista tuolla chatissa. Mä olen iloinen siitä, että selvästi ainakin chatti toimii, eli teknisesti tämä lähetys on onnistunut ja olette päässeet kiinni tähän osallistumisen muotoon. Ja nyt on tullut myös nämä tekijät tutuksi näiden puheenvuorojen myötä. Ja seuraavaksi vielä Tuuli Hietamäki kertoo siitä, että miten tämä tulee etenemään tästä eteenpäin. Ja mä laitan seuraavaksi tuonne chattiin linkin, josta voitte antaa palautetta tästä tilaisuudesta. Palaute koskee ennen kaikkea näitä järjestelyitä, koska tämä on meille uusi toimintatapa, mutta jo ehkä tuossa Tuulin puheenvuoron aikana tai sitten tilaisuuden jälkeenkin niin kuin vielä parin päivän ajan voitte vastata siihen kyselyyn. Mut nyt Tuulille viimeinen dia.
Yes, eli tosiaan miten hanke jatkuu tästä, niin me käydään tämän tilaisuuden jälkeen niin näitä palautteita ja kysymyksiä edelleen läpi. Tässä on tullut taas aika paljon pohdittavaa ja OAS-palautettakin oli tosiaan niin paljon, että siinäkin on ollut aika paljon läpikäytävää. Ja me jatketaan näiden pohjalta niin neuvotteluja maanomistajan kanssa ja tämän rakennuttajan kanssa. Ja tässä nyt tällä näkymin niin kuin tästä suunnittelutilanteesta niin voisi arvioida, että mahdollisesti ensi keväänä saattaisi olla kaavaehdotus nähtävillä, mutta tietysti koska tämä on tosi monitahoinen ja hankala hanke silleen monista näkökulmista, niin sitä on aika vaikea tarkkaan sanoa. Ja asukkaille tosiaan seuraava vaikutusmahdollisuus on sitten silloin ehdotuksesta niin jättää palautetta. Ja joku oli tuolla chatin puolella kysynyt, että milloin rakentaminen alkaisi, niin siitä on tässä kohtaa aika mahdotonta sanoa, mutta jos niin kuin ajatellaan, että tämä menisi oikein sutjakkaasti eteenpäin, niin ensi syksynä ehkä teoreettisesti voitaisiin hyväksyä. Ja sitten niin kuin sen jälkeen pystyttäisiin hakemaan sitten rakentamisluvat sun muut. Eli kyllä tässä nyt ainakin pari vuotta vähintään menee ennen kuin mitään siellä itse tontilla tulee tapahtumaan. Kiitos mun puolestakin osallistumisesta. Hienoa. Kiitoksia Tuulille. Ja nyt me aletaan olla tässä meidän ensimmäisessä etäasukastilaisuudessa siinä vaiheessa, että voidaan kiitellä osallistujia. Toivon tosiaan, että annatte palautetta, joka nyt koskee ehkä enemmän meidän onnistumista tässä tekniikassa, mutta ja sitä teidän kokemusta siitä osallistumisesta tällä tavalla. Mutta siellä myöskin on tilaa antaa sit vapaasti palautetta myös tilaisuuden sisällöstä ja vapaa sana niin kuin meille järjestäjille. Noi chattiin tulleet kaikki kysymykset ja kommentit otetaan talteen ja käydään läpi vielä ajatuksella. Ja sitten samoin tietysti tästä tilaisuudesta tullut palaute ja tallenne tästä lähetyksestä tulee sitten lähipäivinä tuonne hankkeen verkkosivulle ja se pidetään siellä 4 viikon ajan tai noin kuukauden ajan. Et sen jälkeen me ei voida pitää sitä enää esillä, koska saavutettavuusdirektiivin mukaan se pitäisi siinä vaiheessa tekstittää ja siihen meillä ei ole nyt mahdollisuuksia. Mutta seuraavan noin kuukauden ajan voitte tosiaan katsoa vielä tämän lähetyksen uudelleen ja vinkata myöskin naapureille, että sieltä se löytyy. Ja tässä näytöllä vielä sitten toi lyhyt osoite tuonne palautekyselyyn ja nyt teillä on 2 vuorokautta aikaa, eli keskiviikkoon kello 18 asti aikaa vastata tuohon palautekyselyyn ja toivon kovasti, että autatte meitä myös niin kuin meidän toiminnan kehittämisessä näiden tilaisuuksien osalta, koska näitä etätilaisuuksia varmasti tullaan tänä syksynä pitämään toistuvasti ja pääsääntöisesti. Mutta tässä vaiheessa kiitän kaikkia osallistujia ja myös kaikkia järjestäjiä ja teitä puheenvuoron pitäjiä, jotka olette tuoneet erilaisia näkökulmia tähän tilaisuuteen. Kiitos oikein paljon ja varmasti sitten yhteistyö jatkuu seuraavassa vaiheessa. Hyvää illanjatkoa.
No niin, täällä näyttäisi olevan vielä 10 osallistujaa kuulolla, mutta nyt tässä vaiheessa mä lopetan tämän tilaisuuden. Voitte painaa poistumislinkkiä tai sitten sulkea välilehden. Kiitos osallistumisesta. Moi moi!